Mikä on hätänä, Auts? Mikä on hätänä? Sininen kristalli on varastettu! Mitä? Ei sitä voi olla varastettu. Kyllä se on! Me tullaan katsomaan. Odottakaa minua. Katsokaa itse. Tuossa rikollisten... mikä se nyt on? Se, jolla ne varasti sen. Katso, kristallia ei enää ole. Hirveää! Jos joku saa kuulla tästä, maineeni on kaukana hyvästä. Onhan kaikki muut tavalla. Timantti on pudonnut. Voisitko nostaa sen? Minä en pysty kylkistyä. Mitä me teemme? Soittakaamme laamalle. Sori, laamalle siis. Mikäköhän hätä niillä on, kun tarvitsevat minua? En minä tiedä, pomo. Kai siellä on joku tosi kova hätä. Niin, johtaja ei kertonut. Tule, rakas apurini. Auts. Anteeksi. Tulon. Minäkö sisälle? No, varmaan, jos me ratkaistaan se tehtävä, pomo. Juu. Tulepas. Vihdoinkin te tulitte. Olen niin kiitollinen teille. Ei mitään. Mut mikä se ongelma oli? Ei me tänne turhan takia haluttu tulla. Ei. Se meidän kristallimme on varastettu. Se sininen kristalli. Sininen kristalli? Johtaja on tosiaan herkkä. Hän pyörtyy helposti. Joo, sininen kristalli meiltä on varastettu. Onko rikoksen jälkiä tai mitään? Kyllä. Hälytys laukesi heti, joten ei varmaan mitään ammattilaisrikollisia, mutta niillä oli sakset. Sakset! Ja niilläkö ne pääsi sinne holviin käsiksi? Ne oli terrassakset. No nyt ymmärrän. Haluatteko nähdä sen? Tottahan toki. Täältä ne löysivät sen. Tai siis, anteeksi, täältä me löysimme ne. Sakset! Ja noilla he ovat siis rikkoneet noin ison panssaroidun lasin. Kyllä. Ja se on todella outoa. No todellakin. Mitä sinä sanot, Musti? No, tämä on kyllä todella epätavallinen tapaus. Terässaksilla leikattu nyt sellainen lasi, josta ei pitäisi päästä läpi. Täytyy siis auttaa, vai? Kyllä. Teemme parhaamme, jotta saatte kristallinen takaisin. Voi kiitos ihan hirveästi. Olemme teille niin paljon velkaa. No problem. Me lähdemme tästä nyt tutkimaan. Mennään. Sir! He lupasivat auttaa meitä. Hienoa. Minä olin niin pulassa, jos sitä ei löydy. Älkää huolestuko, johtaja. Kyllä te sen saatte takaisin. No, niin kai sitten. Kumpa he toisivat sen ajoissa. Luuletko, että löydämme heidät? Joo, kyllä luulen. Pysäytä! Mikä tuo on?